ihana ystävyydestä. Kuka uskoisi, että muodostimme jo lähes 30 vuotta sitten tämän ystävyyssuhteemme. Vaikka olemmekin kaikki vähän erilaisia, niin olemme löytäneet sen punaisen langan, joka sitoo meidät yhteen. Miten paljon olemmekaan tänä aikana kokenut, kaikki ne hetket ovat olleet tärkeitä. Tapaamiset ravintoloissa hyvän ruoan ääressä, kuten täällä tänään. Ihanat matkat eri Euroopan kohteissa tutustumassa erilaisiin kulttuureihin. Vierailut toistemme luona, on ollut syntymäpäiviä ja lupaantujaisia. Kaikista näistä on syntynyt ihania muistoja. Pitäkäämme tästä ystävyydestä huolta, ettei se katkea. Millainen sinä olet? Muutamia huomioon otettavia piirteitä sinusta voimme mainita tässä. Olet aurinkoinen, sinulla on hyvin herkässä ja vain harvoin näytät meille sen huonon puolen. Olet huolehtivainen, tiedämme, että pidät tärkeänä puolisoasi, lapsiasi, lapsenlapsiasi, äitiäsi ja sisartasi perheineen. Sinulle riittää aina aikaa heille. Olet innostava ja iloinen, jaksat olla mukana kaikessa uudessa ja kokeilla kaikkea uutta. Olet järkevä ja jämäkkä, pidät periaatteista kiinni eikä niistä lipsuta. Olet kohtelias ja muut ihmiset huomioiva, et ajattele toisista pahaa ja arvostat muiden mielipiteitä. Olet luotettava ja vastuuntuntoinen. Siksi olemme voineet antaa suuren luottamustehtävän hoitaa kultapossukerhon tiliä. Olet säästäväinen. Konmari-aate ei ole sinulta tarttunut. Ei varmaan. Tätä luettelua voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään, mutta emme halua sinun ylpistyvän, sillä se ei pue sinua. Ole siis oma itsesi. Ami, olet nyt saavuttanut meistä ensimmäisenä nämä pyöreät vuodet. Onneksi et sanonut mitään. Mutta siitä sinun ei kannata olla harmissasi, sillä se ei sinussa näy. Lohdutukseksi sinulle voimme todeta, että me kaikki tulemme tasatahtia perässä. Toiset nopeammin ja toiset hitaammin. Iloitaan siis tästä päivästä ja hetkestä. Juodaan kevään malja sinulle. Onneksi olkoon. Voi kiitos ihan hirveästi.